No niin, myöhäistä iltaa. Täällä on aika pimeetä. Nyt mä laitan tänne vähän valoa. Myöhäistä iltaa. Meikäläinen tässä kattelee kovaa maata ja mennään kattoon tänne ulos, tänne parvekkeelle, mikä täällä on meininki täällä parvekkeella. Ja se on nyt vähän lähtenyt taas lapasesta tää homma täällä. Mikä sen intervallikuvaukset on menossa täällä. Täällä on intervallikuvaukset menossa. Tuosta vedetään tuollaista. Jos tää nyt onnistuisi, tää minkälainen intervallikuvaus. Tuota minkälainen intervallikuva ei tossa vähän tuosta. Kattokaas mikä siellä möllöttää. Mikä se siellä möllöttää? Mun käsi tärisee siihen malliin, että ei mitään rajaa, mutta tollasta kuvaa se nyt siinä intervallikuvauksessa nyt näyttää olevan, mutta sille mä en nyt vaan mitään, niin katsotaan. Minuutti 50, se on kuvannut kohta 2 minuuttia intervallikuvausta, ja se ei mennyt kuvata, kun tuosta oli akku loppu, niin mä tein sen tällä ratkaisulla, kattokaa, millä mä kuvaan intervallikuvausta. Mulla on toi ratkaisu tuossa, tolla mä otan akun tuossa, tota mä käytän nyt tuossa kuvaamiseen, ja tolla se lätkyttää nyt kuvaa, tuommoista kuvaa se nyt tekee. Meikäläiselle erikoista videoa sitten. Mutta toi pystyy tekemään sitä intervallikuvausta tossa, niin se tekee semmoista hyvää kuvaa. Jätetään se kuvaamaan sinne hetkeksi. Tai kuvaamaan sinne ja katsotaan minkälaista materiaalia mä saan sieltä sitten. Laitan sen joku taustamusiikin sieltä, kun se on valmis. Se ei ole vielä valmis se mun taidepläjä. Se on kai joku sellainen taidepläjä. En tiedä mihin mä sitä käytän sitten, mutta sellaista. Ja sellaista. Meikäläinen harrastaa. Sitä pitäisi enemmän käyttää sitä. Ja nyt se on sen aika, toteutan sen aikani nytten. Batteries. Nyt lähtee batteri tosta noin. Eli batteri ja naamariin. Batteries. Sitten pääsiäisen batteri naamariin. Meikäläinen jaksaa taas painattaa iltaa menemään eteenpäin. Ja eiköhän siihen sitten oteta eiköhän batterin kunniaksi, tai minkä kunniaksi sitten, niin eiköhän sen kunniaksi odeta tästä sitten. Ilman kunniaksi. Missä se batteri on? Tossa on se patturi. Ja niin pirusti liimaantunut toisiinsa. No niin, tässä ei ole mitään, saatana. Pitää ottaa toi yksi tämä täällä. No niin, vitun liimautunut tähän pussiin, että tämä on ihan persistä, kun on tähän pussiin liimautuneena. Yhdestä munkista lähti toi pinkki päällinen tästä. Kattokaa nyt, kun sitä lähti toi pinkki päällinen, kun se on tuossa yhdessä paperissa perkele. Tai tuon yhden munkin pohjassa, kun se munkin pohja, niin kattokas. Maistuisi varmaan sellekin. Hillo on sisällä. Eikö se ole hyvää? Meikäläinen herkuttelee täällä tällaisia herkkuja. Pääsiäisen kunniaksi. Nyt maistuisi varmaan sullekin. Eikö se ole hyvää? En ole pitkään aikaan tällaisia herkutellut. Tää padelma hilloo. Ei tää ihan padelma ole, kun tää on aika kitkinää tää hillo täällä. Se ei tarvitse varmaan hilloa. Mut ai, kun on makeeta ja hyvää. Missä saatais sulle tällainen munkki? Tulee vaan läskiä, kun tällaisia syö. Mutta
on hyvää, kun yksin syö. Jee, jee. Mutta ei siinä sen kummasempaa. Ei muuta kuin mukavat yöt kaikille ja tässä se lähtee munkki ja naamari. Ei muuta kuin hepsan kukkuu ja halipassui ja pitäkää toisistanne vielä huolta, jos ei omat riitä ja lippu korkealle. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Maistuisi varmaan sullekin.